Você vai, Rafa? A parada do Mickey. Siis mä sain käsin, että menis tää mikki rikki, mut ilmeisesti tää kai vielä toimii. Toivottavasti kuulette mut. Voi Brahms. Hello ja tervetuloa uuden luukun pariin. Jee! Tänään me viedään jo kolmatta luukkoa, mikä tarkoittaa sitä, että on enää 7 luukkua jäljellä. Ja jos et sä halua mistä niitä, niin kannattaa katsoa tuolta alta kuvauksesta mun kesäkalenterin julkaisuaikataulu, eli siellä lukee päivämäärät, milloin tulee aina uusi luukku. Mutta varmin tapa, miten sä et missaa tulevia luukkuja, on se, että sä tilaat mun kanavan, eli paina sitä tilannappulaa ja sen vieressä olevaa kelloa, niin sit saat aina ilmoituksen, kun uusi luukku pärähtää mun kanavalle. Tänään me ollaan aivan uudenlaisen videon parissa, nimittäin mä sain yksi päivä idean tällaista videosta, missä te saatte ehdottaa asioita, mitä mä kuvaan. Eli mä yksi päivä laitoin mun IG-storiin, että te saatte siellä ehdottaa asioita, mitä te haluatte nähdä ja mitä te haluatte, että mä kuvaan. Ja tällä videolla mä nyt kuvaan näitä teidän ehdottamia asioita. Ja niin, no mennään tähän itse videoon, niin te pääsette sitten kärryille tästä videon ideasta. Tässä on mun aamupala, eli mä tilasin Espresso Housesta mulle ja Valtterille aamupalaa, eli mä tilasin joku sellaisen luksus aamupalasetin, niin siihen kuuluu croissantti, jossa on sisällä tomaattia ja mozzarellaa, sit kanelipulla tai korvapuusti, ihan miten sitä haluaa kutsua, sit siihen kuuluu jogurtti, mustikkajogurtti ja sit mysliä ja apelsinmehu, vihersmyydi ja sitten mun suosikki, eli jäälatte karamellimakusiirapilla. Mä kyllä yleensä itse teen kahvin, mutta tänään mä en jaksanut tehdä sitä, niin päätin päästä sitten helpommalla. Se aamupala oli sen verran tuhti, että mä en jaksanut syödä kaikkea, niin mä etin tän smoothien sitten lounaaksi. Eli laitan sen jääkaappiin ja ajattelin nyt juoda sen, tai vähän jo joinkin. Melkein unohdin kuvata. Mun mielestä sellaisia sokerisia kahveja, missä jotain makusiirappia, ei edes lasketa kahviksi tai kofeiiniksi. Joten nyt mä juon Red Bullin, mä yleensä juon yhden päivässä ja yritän olla jonkun viikonloppuisin. Mutta on niin hyvää. Tänään oli mun vuoro kokata, joten mä kokkasin meille shushia. Ja siellä taustalla meidän sarja. Yeah! Ok, mä tilasin hankosushista. Nanna! Mitä on sun lempisushia? Mun lempisushia on nää Californiat ja sitten nää, missä on grillattua lohta päällä ja majoneesia. Mä tykkään niitä tunatahnasta. Joo, ja me jouduttiin valitsemaan vähän eri sushit, koska Valtteri ei voi syödä avokadoa, koska muuten tulee kuuluisa avokadoripuli. Mä en tiedä, onko tää paras idea, mutta tosiaan tein laten nyt illaksi, koska täällä meidän parvekkeella on vihdoin tarpeeksi lämmin, niin ajattelin, että voisin juoda tän täällä ja selailla vähän puhelinta. Ja sitten tänään mä oon totta kai myös juonut vettä. Ja mä juon vettä tällaisesta pullosta aina päivän mittaan. Ja mä yleensä juon 2-3 litraa vettä päivässä. Välillä ehkä enemmänkin sen takia, koska mä juon suht paljon kofeiinia päivän aikana. Niin sitten se jotenkin, musta tuntuu, että kuivattaa aika paljon elimistöä. Niin sit mä tykkään juoda aika paljon vettä. Meidän kodin kauneinta paikkaa ja mä sanon ehdottomasti, että tää. Eli mä monesti syönkin mun aamupalan tässä ja mä teen monesti myös töitä tällä paikalla, vaikka meillä on työhuone, koska tässä jotenkin, en mä tiedä, tässä on hyvä feng shui, koska näkyy tää meidän koko olkkari ja sitten
voi istua tässä kahvinkeittimen vieressä tässä keittiössä, koska juon aika paljon kahvia päivän aikana, kun teen töitä. Mutta on jotenkin ihana, kun tässä näkee tämän olkkarin ja on jotenkin tämä niin kuin meidän asunnon keskus. Tai silleen, että on hyvin tässä keskellä kaikkea. Niin jotenkin välillä, kun on työhuoneessa, niin saattaa tuntua, että on jotenkin liian lukittautuneena sinne. Ja tietenkin ihanaa on myös se, että tästä näkee, se ei tähän kameraan välity niin hyvin, mutta tästä paikalta näkee hyvin myös nämä ihanat merinaisemat, jotka tänne meidän sisälle näkyy. Mun mielestä tämä mun ruokayhdistelmä on totta kai ihan luonnollinen, mutta Valtterin mielestä tämä on erikoinen ruokayhdistelmä. Elikkä pinaattiletut, rakastan pinaattilettuja, sekä mansikkahillo. Koska siis mun mielestä pinaattiletut kuuluu syödä mansikkahillon kanssa. Eli mä oon aina syönyt niitä silleen niin kuin lapsesta asti, kotoa asti. Mä oon syönyt niitä silleen, että mä oon lämmittänyt niitä hetken aikaa mikrossa ja sitten laittanut mansikkahilloa päälle silleen tyyli. Jos on tullut koulusta kotiin ja äiti ei ole vielä ollut kotona, niin mä oon aina mun sisaruksien kanssa ja mun vanhemmat syö pinaattiletut kans tälleen, joten niin kuin mun mielestä on aivan täysin normaali tapa syödä pinaattiletut. Mutta Valtterin mielestä pinaattiletut on suolainen herkku, jonka takia ne kuuluu syödä siis tyyli jonkun muussin kanssa. Tai silleen, että jos niitä syö pelkälteen, niin niiden päälle voi laittaa voita. Mutta mä oon ihan niinku eri mieltä tästä. Mun mielestä verilätyt on sellaiset, että niitä syödään muussin kanssa ja puolukkahillon kanssa tai voin kanssa. Mä voisin elää pinaattiletuilla. Mut kommentoiko tonne alas, että mitä mieltä te ootte? Oletteko te syönyt kans pinaattiletut aina niin kuin mä? Vai niin kuin Valtteri eli voin kanssa? Täällä on meidän kylppäri ja täältä. Täällä on vähän märkää, mä kävin just suihkussa. Mutta täältä löytyy siis meidän kuuluisa paskajakkara. Eli sen idea on siis se, että se otetaan täältä. Tästä niin helposti lähtee, ei tarvi nousta pöntöltä. Ja sit kun tuntuu, että tarvii vähän apua, niin sen voi nostaa tohon noin, jalat siihen, niin täydellinen paskumisasento on taattu. Ja suoli tyhjenee helpommin. Ja se sopii hyvin tähän hyllykköön, eli tää hyllykkö sekä sitten toi jakkara. Molemmat on Ikeasta. Mut virallinen paskajakkarahan on sellainen muovinen, mutta me haluttiin vähän tällai tyylikkäämpi, koska tässä on ehkä enemmän glamouria sitten. Tässä on mun kylppäri ja mun messan kaapit. Kurkistaan nyt, mitä täältä se sitten löytyykään. Eli tässä on mun messan kaapin yleisnäkymä. Siellä ylhäällä on hammasharja sekä meidän vessa tai kylppäri kaiutin. Meidän naapurit varmaan rakastaa sitä. Noin yläkerran naapurit, että meillä on katon rajassa kylppärissä toi kaiutin, mutta ainakin meillä on aina hyvät suihkubileet plus meillä on hyvää musiikkia, joten tuskin se meidän naapureita haittaa. Mutta täältä kaapista löytyy siis täältä ylhäältä löytyy kasvojenpuhdistustuotteita. Siellä ei ole ihan kaikkia tuotteita, mitä mä käytän arjessa, koska ne on tuolla suihkun puolella, koska me munistetaan tästä sit suihkuun mukaan ja pesen kasvot. Aamulla, kun käyn muutenkin suihkussa, niin pesen kasvot myös siellä. Sitten siellä on kosteuttavia ja kuorivia naamioita. Sitten täältä löytyy seerumit ja sitten kosteusvoiteet, geelit. Ja sitten täällä on kaikkea tällaista tilpehööriä. Sitten löytyy paras hammastahna, koskaan käytän aina tätä hammastahnaa. Tälle myös suuri suositus silmänympärysvoide, koska ollaanhan tässä kuitenkin jo 25-vuotiaita. Ja silmäryppyt alkavat pikkuhiljaa painamaan, eikä mitenkään pikkuhiljaa, vaan aika kovaa vauhtia. Sitten täällä on voiteita. Nämä voiteet on tosi hyviä. Iso suositus niille, jos on vaikka jotain lihasjumeja. Sitten täällä on silmätippoja, jotka valkaisevat. Ja no, näitä tarvitaan ainakin silloin, kun kuvaan joulukalenteria, niin näillä on kova käyttö. Sitten deodorantti. Tää on mun pitkäaikainen suosikkituote. Ja sitten hajuvesi. Tää on superhyvän hajuista, mutta tässä kiva on myös se, että se on mun lakihajuvesi. Koska laki. Sitten tuolla alhaalla mulla on hiustuotteet. Ja täällä kaapissa on myös vähän jotain tuotteita. Siellä on myös liikaa. Kiitos.
Okei, nyt mä näytän teille 20 mun suosikkivaatetta. Eli mennään tänne mun vaatehuoneeseen. Ja aloitetaan täältä laidasta. Eli tää paita on yksi mun suosikeista, koska mä tykkään, että tää on tosi iso ja rento päällä. Mut sit on kuitenkin kauluspaita. Sitten tää takki. Sä näkyy useamman kerrankin mun päällä. Sitten valkoisia ja mustia teepaitoja. Ja hihattomia on tässä. Ja mä tykkään tosi usein käyttää valkoisia hihattomia. Niin kun mulla on lähes aina valkoinen hihaton alla, jos mulla on joku kauluspaita tai sitten musta, riippuen mikä sopii sen kauluspaidan kanssa, jotenkin tälleen kesällä. Sitten, tässä on mun takkeja. Mulla on ehkä eteisen kaapissa kaikki mun sellaiset ihan niin kuin lempparitakit, mutta tässä on joitain mun takkeja. Ja näistä takeista mun suosikki on todellakin tämä Aknen nahkatakki. Koska se on aina tyylikäs, se on aina in. Ja se on ihan super kivan mallinen ja tollain ajaton, niin tykkään siitä erittäin paljon. Täällä on kollareita ja huppareita. Mä käytän aika paljon arjessa kollareita. Näistä mun suosikki. Joo, meillä on vähän pölyistä. Meillä on kaksi koiraa, joten älkää syyttäkö mua. Mun näistä kollareista tää on ehkä yksi mun lemppari, koska tässä on tollain kaulus. Niin se tekee tästä vähän sellaisen virallisemman ja tää on ehkä vähän tollain hienompi kollari, niin tää menee hyvin esimerkiksi myös jossain palavereissa. Ja sit mä käytän tosi paljon myös harmaata kollaria, koska se menee kaiken kanssa ja se on sellainen hillitty ja siisti. Täältä löytyy, tää on yksi mun uusimmista tulokkaista, elikkä tällainen paita, missä on tällaisia vyöjuttuja. Mun lakukaapit on, tai hyllyt, on todella sottaiset, mutta ehkä lempparilaukuksi voisin sanoa tän, koska sitä tulee eniten käytettyä. Ja se. No mitä? Mitä asiaa? Mutta on kiva laukku. Tänne saa hyvin, jos on enemmän tavaraa. Jos on koko päivän ehkä jossain tuolla Helsingissä liikenteessä, niin yleensä mä pakkaan tähän mun kaikki päivän tarvikkeet ja tavara. Niin. Ne mahtuu tuonne. Hieno esittely, vau. Wow. Okei, okay. Sitten tästä mun lemppari hattu, koska silleen, hei, totta kai mulla täytyy olla kruunu, koska olenhan mä YouTuben, niin kun, mitä mä voisin sanoa, vaatimattomasti YouTuben kuningas, joten totta kai mulla on kruunu. Ja tonttulakki, hei, tonttulakki, mä olen ultimaattinen jouluihminen, joten mä ehdottomasti sanon tonttulakin. Ja tää, niin tämähän ei oo siis mikä tahansa tonttulakki. Täällä on aurinkolasit ja nää Diorin aurinkolasit on ehkä näistä kaikista laseista mun suosikit. Sitten kelloista mun suosikki on ehkä tää perus Daniel Wellington mustalla ranteella. Se on aina ajaton ja tyylikäs. Ja täällä on mun kaikki. No hei vaan sullekin. Niin täältä löytyy mun kaikki korut, tai suurin osa. Ja mulla on yleensä aina tää sormus. Tää sormus, tää sormus ja tää sormus ja tää sormus kädessä. Joten ne kaikki on mun suosikkeja. Sitten tää kaulakoru. Mä ostin sen joku aika sitten, koska tää on mun suosikki sormus. Niin mä ajattelin, että toi kaulakoru on kiva, koska se sopii siihen. Ja sit näistä hopeisista tää on mun suosikki sormus. Mä harvemmin käytän hopeisia sormuksia, mutta jos mä käytän, niin mä myös käytän näitä. Okei, mun täytyy kyllä sanoa, että mä tykkään tästä Daniel Wellingtonin kellosta todella paljon. Meillä on tällainen jääkaappi ja pakastin yhdistelmä. Ja tältä puolelta löytyy tää jääkaappi. Ja jääkaapissa meillä ei ihan hirveesti oo täällä mitään, koska me ollaan varmaan viimeiset 2 viikkoa voltattu. Niin sen takia tämä ammottaa tyhjyyttään. Tai oikeastaan sen takia me ollaan voltattu, että
tämä jääkaappi näyttää tältä, että täällä ei hirveästi ole mitään. Mutta täällä on energiajuomaa ja meillä on yleensä tässä välissä joku sellainen maitotölkki, että me jaetaan aina energiajuomat, koska sitten monesti käy niin, että mä juon enemmän energiajuomaa, niin me jaetaan ne tasan. Sitten siellä on kananmunia, voita, limua, mansikkahilloa, siellä on vähän jotain vihanneksia, mutta tää ovipuoli näyttää paljon täydemmältä, eli siellä on erilaisia soosseja ja sitten totta kai kauramaitoa ja makusiirappeja, koska tykkään tehdä lattea ja juoda lattea ja kahvia, niin siksi täytyy olla erilaisia makusiirappeja. Ja monesti multa aina kysytään, että mistä mä ostan nämä mun makusiirapit, niin mä voin pistää tonne alas linkin. Kenkähylly, ja silloin edellisessä asunnossahan mulla oli tyyliin tuplasti enemmän tilaa kengille, koska mulla oli vähän niinku kaksi tällaista hyllyä, mutta sitten tänne ei mahtunut kuin yksi tällainen. Ja mä silloin totesin, että jos mun kaikki kengät ei mahdu tähän, niin sitten mulla on liikaa kenkiä. Ja mun täytyy luopua jostain kengistä, jos ne ei mahdu tähän, mutta mä voin paljastaa, mitä on tapahtunut. Sen jälkeen, kun mä tein itselleni tämän sovinnon, tai tein sovinnon itseni kanssa, että en hankin enempää kenkiä kuin mitä tuohon hyllyyn mahtuu, niin mä olen alkanut laittamaan kenkiä tänne. Mä olen siis rikkonut täysin tämän sopimuksen. Tässä on mun karanteeniasu, eli tällainen sininen koko asu. Ja tää on tosi kiva, sopii hyvin mun oranssi tavaan. Vauvat! Oletteko te leikki? Oletteko te leikki? Eikö pitää myöntävänä vastauksena? Missä Donitsi? Laki, missä Donitsi? Missä Donitsi? Missä Donitsi? Donitsi? Onko Donitsi täällä? Onko Donitsi tuolla? Siellä, joo. Joo, Donitsi! Rasa ihan silleen, mä en vielä ymmärrä, mitä Donitsi tarkoittaa. Lakilla on Donitsi. Laki on siitä hassu koira, sen lempileikki on se, että sillä on levu suussa ja sen perässä juossaan. Ja Rasa ei oikein ymmärrä tätä leikkiä. Koska Hans on taas enemmän niin kuin normaali koira, joka haluaa lelun. Ja sitten kun se heittää lelun, niin se tuo sen. Mä tiedän, sun mielestä tää kameran mikki on aika hauskan näköinen. Tää on Franssin lempilelu. Noin, toitko sä sen? Mitä sä sanotte siihen, että mä herin teille nää kaikki lelut? Tää tulee pandaa! Ja sit tulee tällainen! Kattokaa! Rappuccino! Se oli siis Starbucksin sitä laittaa. Meillä on myös tällaisia LV-leluja. Koska meidän koirille vaan paras. Ja vielä haluaisin, kuka saa pingiä. Sulla on pingiini ja sulla on tällainen lelu. Pieni poika. Noin, pieni. Säpä. Säpä. Sä mun säpäläinen, mä en kestä sä, kun sä niin säpä. Niin sä taas oot niin pilli. Apua, älä sitä mun mikkiä revi. Herran jumala.
Siis mä säikähin, että menis tää mikki rikki, mut ilmeisesti tää kai vielä toimii. Toivottavasti kuulette mut. Voi Brans. Näissä kaapeissa on kaikki mun meikit. Tuolla ylhäällä on ihan hoitojutut ja hiusten hoitojuttuja. Mutta täältä löytyy siis meikit. Eli näissä laatikoissa mulla on kaikki sellaiset meikit, mitä käytän arjessa, eli lähes päivittäin. Ja tänne mä aina vaihan tuotteita, voisi vaan helppo ottaa tästä näin ja sitten nostaa tuohon meikkipöydälle. Mutta täällä nyt sitten on luomiväripaletit. Täällä on lisää paletteja. Tästä tulee menemään kauan. Täällä on nyt glittereitä. Sitten on rajauskynät ja ripsarit. Täällä on vähän tällaiset erikoisemmat huulituotteet. Täällä on lisää. Sitten täällä on tällaiset vähän enemmän päivittäisemmät huulituotteet. Täällä on ripset, siveltimiä ja kaikkea todella sekalaista. Siellä on muun muassa hienosti mun pidennykset säilytettynä. Sitten toinen puoli. Täällä on meikkivoiteet, concealerit, puutarit, kontourit. Täällä on poskipunat, highlighter-paletit ja nestemäiset highlighterit. Täällä on yksittäiset highlighterit. Sitten täällä on kaikkia kulmatuotteita. Täällä on pohjustustuotteet ja setting sprayt, Kissin & Friends. Ja viimeisenä on taas kaikkea. Täällä on muun muassa tällainen mini ring light ja sitten on muutamia. Te haluatte nähdä meidän kaikki viherkasvit, joten ehkä voi olla hyvä aloittaa täältä parvekkeelta. Eli täällä meillä on meidän ihanat köynnökset ja paljastus on, että nämähän on siis muovia, kuten oikeastaan meidän kaikki kasvit. Ja täältä parvekkeen toiselta puolelta löytyy kans lisää kasveja, eli nämäkin on siis muovia. Vaikka näistä ei kyllä uskoisi, nämä menis mulle niin kuin ihan täydestä, vaikka mä kokeilen näitä, niin nämä tuntuu aika samalta kuin sellaiset oikeat tällaiset kasvit, mutta sitten tämä on mun mielestä Ikeasta. Ja no, Ikean muovikasvit, no ne näyttää tältä. Täältä sisältä meiltä löytyy, täältä itse asiassa löytyy nyt oikeita kukkia. Eli ne on leikkokukkia, mutta ne on tullut yhden lähetyksen mukana, eli ne ei ole meidän itse ostamia. Me aika harvoin ostetaan nykyään enää leikkokukkia. Ja sitten täällä on meidän ainut tällainen aito viherkasvi, eli rahapuu. Tietenkin se on rahapuu, koska no, me halutaan rahaa. Mutta se ei vielä antanut meille rahaa, joten vauhtia. Onko täällä kolikoita? Ei ole kolikoita. Seteleitä? Ei ole. Sä oot hyödytön. Keittiöstä meiltä löytyy kans tällainen samanlainen Ikean viherkasvi kuin tuolta parvekkeelta. Ja sitten meidän kylppäristä voidaan edetä tälleen eteläsiivestä pohjoissiipää kohti. Eli täältä löytyy kans viherkasveja. Nämä ovat siis myös nyt tekokasveja. Joku saattaa miettiä, että miksi meillä on näin paljon viherkasveja tai tekokasveja. Ja syy siihen on se, että me tykätään Valtterin kanssa kasveista, mutta silloin kun meillä oli oikeat kasvit, niin ne kuoli aina joka kuukausi ja me jouduttiin nostamaan uudet. Joten tästä syystä me päädyttiin sitten siirtymään muovisiin kasveihin, koska todettiin, että se tulee meille paljon helpommaksi ja paljon halvemmaksi, koska viherkasvit on oikeasti yllättävän kalliita. Niin etenkin kun meillä on niitä aika paljon, niin tästä syystä päädyttiin, että siirrytään muovisiin kasveihin, plus että laki monesti, silloin kun oli oikeita kasveja, niin laki saattoi vähän jyrsiä ja näykkiä niitä, niin sitten näihin muovikasveihin se ei ole koskenut, vaan se on jättänyt ne täysin rauhaan, niin ei sitten tarvitse pelätä, että oliko se kasvi nyt myrkyllinen vai ei, ja alkaa googlailemaan paniikissa, jos laki on innostunut syömään jotain, joten tästä syystä meillä on muovikasvit, plus että mun yksi ystävä opiskeli muotoilua, on nyt valmistunut, mutta hän kertoi, että muoviset viherkasvit, niin ne kuulemma vaikuttaa mieleen samalla tavalla kuin
aidot viherkasvit. Että se on jotenkin siinä vihreässä värissä, koska me olemme luonnostamme ihmiset, niin sitten vihreä väri jotenkin rauhoittaa ja tuo hyvää oloa. Tekokasvit, muovista kasvit, viherkasvit, niin ne vaikuttaa mieleen samalla tavalla kuin oikeat kasvit. Niissä on toki ainut vaan sit se, että ne ei puhista esimerkiksi huoneilmaa, kuten oikeat kasvit. Täällä työhuoneessa meillä on kaktuksia ja ne on oikeita kasveja. Ne me saadaan Valtterin kanssa pidettyä hengissä, vai mitä Valtteri? Mm-hmm. Ja sit siellä on köynnös ja täällä on myös mini kaktus. Sen nimi on Lillavauva. Ai sä katsotaan sille nimen Lillavauva? No sama Lilla, koska okay. Se on pieni. Okei, se on pieni Lilla. Ai niin, ja sitten vaatehuoneessa löytyy tää pieni peikonlehta. Tässä on mun kalenteri. Ja tää on superhieno kalenteri. Varmaan niinku hienon kalenteri, mitä mulla on ollut. Ja mä sain tää mun hienolta ystävältä joululahjaksi. Mutta yksi asia mua harmittaa, nimittäin koronan vuoksi mun kalenteri näyttää tältä. Joten mulla ei ollut hirveästi käyttöä tälle. Mutta tykkään, kun tässä on isot tällaiset niin kuin joka päivälle omat, paitsi sitten viikonlopulle, jolloin on vähemmän menoa. Ja sitten joka kuun alussa on tällainen kuukausinäkymä, mikä on kätevä, koska sitten tähän voi esimerkiksi suunnitella vaikka IG-julkaisuja, tai koska mä tykkään tosi paljon aikatauluttaa mun tekemistä, että milloin tulee mitäkin, että se lukee jossain ylhäällä, niin tätä voi esimerkiksi käyttää siihen. Ja olihan silleen, että tämä edellinen sivu, niin tämä kuukausi alkaa tästä, ja sitten tässä on tällainen tulujuttu, mikä on ollut kätevä. Ja musta on ihana, että täällä on aina yksi kohta jo valmiiksi laitettuna. Tätä mä olen kyllä tehnyt joka kuukausi, mutta tämä on siis joka kuulee aina joku eri tällainen valmiina. Ja sitten muutenkin, tämä on kiva, koska tähän voi, tai mä en ole ihan käyttänyt näitä niin kuin tähän tarkoitukseen, kun mihin on tarkoitettu, mutta tähän saa hyviä muistiinpanoja kuukaudelle, että mitä täytyy saada aikaiseksi. Ja sit alkaa tää kuukausi näkyvä. Että erittäin iso suositus tälle kalenterille. Mä voisin pistää tonne kuvaukseen linkin, jos mä löydän, että mistä on ostettu. Tässä on meidän keittiö. Eli tässä on tällainen ruokapöytä, marmoripöytä, tuolit, lamppu. Tai kattakruunu. Ja sitten täällä on pakastin ja jääkaappi. Ja sitten tästä löytyy tää työtaso. Ja yhtiä mun lemppari juttuja tässä meidän asunnossa on tää lavuaari. Se näyttää paljon pahemmalta tässä kamerassa. Okei, mitä mä selitän? Ei oikeesti näyttää, koska katsokaa, jos menee tälleen kauemmaksi, niin se ei näytä yhtään likaiselta, mut sitten näin, se näyttää likaiselta. Mut joo, tää on epäkäytännöllinen siinä mielessä, että tää näyttää helposti sitten likaiselta tai kaikki lika näkyy tuossa. Ja sitten löytyy monilaatterin jompullat, eli me käytetään arjessa tällaisia. Sitten on mikro, ja sitten on tällainen juttu, missä on välillä jotain maustamyllyä ja muuta. Tilpehööriä. Täällä, hui eihän se tule mitään alas, on meidän kahvikuppeja. Sitten siellä on vesilaseja ja tuolla on jotain tollasia härpäkkeitä. Täällä puolestaan on sitten meidän maustekaappi. Ja täältä ihan reunasta löytyy meidän kuivakaappi. Ja täällä on kaikki tällainen, mitä nämä nyt on, kuiva-aineita. Ja tuolla on lautaset sun muut. Ja siellä on väsynyt koira, joka koko ajan seurailee mun kuvailensia. Meidän keittiössä on aika vähän säilytystilaa, joten täällä meidän työhuoneessa on tällainen meidän täyttökaappi. Ja mun ystävät aina naureskelee mulle, koska niiden mielestä vaan sellaisella plus 50-vuotiailla on täyttökaappi. Mutta mulla ja Valtterilla on tällainen täyttökaappi sen takia, koska meidän keittiössä ei ole tosiaan hirveästi tilaa. Ja siellä meillä on kaikki tuollaisissa lasipurkeissa, niin täältä me sitten täytetään, kun ne lasipurkit tyhjenee, niin lisää. Esimerkiksi meillä on täällä monta pakettia sokeria. Ja näin. Mutta täällä on vähän niinku tää meidän herkkuhylly. Eli täällä löytyy nix-patukoita. Tykkään näistä ihan todella paljon. Ja sitten täällä on
poppareita, sitten jotain karkkeja, joita tuli jonkun PR-lähetyksen mukana. Ja sitten tällaisia pastilleja. Ja no ei täällä oikeastaan mitään muut herkkua oo. No, ehkä tuolla on pullo möettiä. No, mun tapauksessa se on tällaisia. Meillä ei varsinaisesti ole siivouskaappia, vaan meillä on kodinhoitohuone. Ja siellä näyttää tältä. Eli siellä on ihan mattokin lattiassa. Eli olen yrittänyt vähän sisustaa tätä, vaikka tämä kodinhoitohuone, mun mielestä kodinhoitohuone saa olla sellainen vähän räjähdysmäinen. Ja itse asiassa tällä hetkellä se on aika hyvässä kunnossa, koska mä tiedän, oletteko katsoneet Valtterin My Week-videoita, mutta jollain videolla se taisi esitellä tämän, kun täällä oli hirveä pullokaos, koska me juodaan aika paljon energiajuomaa ja Coca-Cola Zero, joten no, te näette. Ja tilanne oli silloin paljon pahemmin. Nyt ne on siististi vain kahdessa bussissa, koska me ollaan nyt pikkuhiljaa aina vietetty yli bussi kerrallaan kauppaan. Ja rip mun musta pyykinpesukone, jotka on seuranneet mua pidempään tietää mun rakkauden mustaan pyykinpesukoneeseen, mutta sen tarinalle tuli valitettavasti surullinen loppu. Ja me jouduttiin sitten nostamaan uusi pyykinpesukone ja Walter sanoi, että tällä kertaa meidän ainut kriteeri ei voi olla se, että se pyykinpesukone on musta, vaan että siinä täytyy olla myös tehoja ja sen täytyy soveltua meidän käyttöön, joten päädyttiin sitten tähän. Se on valkoinen, onneksi siinä on sentään iso tämä musta rinkula tässä, niin päädyttiin tällaiseen kompromissiin. Sitten tässä pyykkikoneen päällä meillä on nämä tällaiset koiran kopat, koska me ollaan keksitty niille parempaa paikkaa, mutta noissa meidän koirulit usein matkustavat autossa. Tällä puolella on meidän ilmastointi. Sydeemi. Suosittelen tätä, jos teidän asunnossanne on kuuma, niin sellaiset pikkupuhaltimet ei auta mitään, vaan täytyy olla tällainen, missä on tuollainen letku, joka tulee ikkunaan ja se sitten puhaltaa sen lämpimän ilman pois. Tämä on tosi toimiva. Tällä hintaa muistaakseni oli 500 euroa, mutta tällaisia saa kyllä vähän halvemmallakin, mutta mä halusin tällaisen vähän sisustusystävällisemmän. Sitten täältä löytyy meidän pieni kierrätyspiste tai osa siitä, koska täällä on sellaiset muumipussit, ne on Walterin valitsemat. Ja siellä on lasit ja metallit samassa, koska sieltä on sitten helppo heitellä tonne roskiksiin, oikeisiin roskiksiin ne. Ja sit siellä on pahvit. Ja täältä, itse asiassa täältä kaapista, meiltä löytyykin tällainen kodin jäteopas. Että sieltä voi sitten vieraatkin katsoa, että mikä kuuluu minnekin. Mutta nämä kaapit ehkä kaipais vähän siivoamista, koska ne näyttää tältä. Täällä meillä on, koska meillä on tuolla kylppärissä ja likavaatteja, niin täällä on sitten nämä kaikki lakanat ja pyyhkeet, mitkä täytyy pestä. Ja sitten täällä on, voi ei, pikku nasu on täällä, tai pikku possunen, koska katsokaa. Sillä oli surullinen kohtalo, sen tassu tai sorkka vuotaa pumpulia, joten se täytyy ommella kiinni, se on siis lakin lelu. Sitten täällä meillä on kynttilät, siellä ylhäällä on myös kynttilöitä ja sitten on erilaisia pusseja erilaisiin roskiksiin. Täällä kaapissa meillä on kaikki rätit, sun muut siivousvälineet. Ja täällä on jotain meisseleitä sun muita sellaisia, en tiedä. En muista mitä noissa laatikoissa on, lääkkeitä ja sellaista. Ja täältä löytyy pesuaineita. Tärkein asia meidän kodista löytyy täältä korulaatikosta. Eli arvaatteko, mikä se on? Se on täällä. Täältä löytyy kaksi korua. Toinen on tällainen ja toinen on tällainen. Eli nämä kalvorut on mulla aika usein kaulassa, vaikka ne olisikin jossain paidan alla, en ne välttämättä edes näy. Mutta nämä korut mä oon siis saanut mun äidiltä. Eli mun äiti on saanut nämä joskus lapsena, koska hän on siis horoskoopiltaan härkä. Ja mun äiti uskoo aika paljon horoskooppeihin, niin musta on ihana pitää niitä kaulassa, koska nämä muistuttaa mua aina sitten mun äidistä, joka asuu siis Oulussa. Eli mä sitten hommasin niihin uudet tällaiset ketjut, koska ne edelliset oli vähän, no, ne oli todella vanha, niin se näkyi niissä ketjuissa, niin hommasin sitten uudet ketjut näihin koruihin. Mutta nämä on mulle arvokkain asia menossa. Musta tuntuu,
tuntuu niin kuin mä tekisin nyt aikamatkan vuoteen 2010 tai 2009, jolloin mä varmaan kuormaan ensimmäisen laukun esittelyvideon. Moikka! Eli mä nyt ajattelin toteuttaa tämmösen yhden toivepostauksen taas, jossa mä esittelen mun laukun sisällön. Ja itse asiassa mä itsekään tiedä, mitä tää laukku sisältää. Mutta, herra jumala, se on 10 vuotta. Mä oon tehnyt tätä niin pitkään. Mutta tässä on siis mun laukku, mitä mä käytän silleen ehkä eniten, koska tää on iso, mutta ei liian iso, plus tää on helppo kantaa, kun tän saa tähän näin. Niin se ei sitten vie tilaa käsistä, koska yleensä mulla on käsissä sitten puhelin tai koiran talutushihna tai kamera tai... No, en tiedä. Käsissä voi olla vaikka mitä. Avataan nyt tää laukku ja katsotaan, mitä täältä löytyy. Ensimmäisenä tää tulee tällainen pussukka. Sen takia, koska tän laukun sisus on tällainen vaalea, niin mä en halua, että se sotkeutuu, joten siksi olen ostanut mujista tällaisen. Ja jos joku tietää, miten tällaisia läpinäkyviä pussukoita voi putsata helposti, niin vinkkejä otetaan todellakin ehdottomasti vastaan, koska... No, te näette, tää on sotkunen. Mutta täällä on siis kurkkupastilleja, koska mä kerroin joskus, että mun hengitys haisee. Ja niin kun aika usein, tai että mulla on ongelmia mun hengityksen kanssa. Ja sit ihmiset ajattelivat, että mä oon vaan jotenkin epähygieninen, enkä pese mun hampaita. Mutta mä voin luvata, että mä teen kaiken mahdollisen ja vielä enemmän. Mutta mulla on siis tutkittu vähäinen syljen eritys. Mistä johtuen, kun tulee happohyökkäys, mun sylki ei putsaa sitä happohyökkäystä pois mun suusta. Minkä takia mun hengitys haisee helpommin, koska se sylki ei niin puhdista mun suuta edes päivän mittaan tai yöllä tai milloinkaan koskaan. Joten siksi on pastillit ja mun suun tai hengityksen haju ei ole millään tapaa liitännäinen mihinkään, mihin voisin itse vaikuttaa. Seuraavaksi. Täällä on siis puutari, luonnollisesti myös meikkisivellin, koska jollain sitä puutaria täytyy levittää. Sitten on ponnari ja sitten huuli, öljy, lip oil, koska antaa kivan kiilon huulille. Sitten, mitäs muuta täällä laukussa on? Täällä on peili, eli täällä on Ted Bakerin tällainen todella söpö peili. Sisältä näyttää siis tältä. Siellä näette mun hienon kameraviritelmän. Eli se on tällaisten purkkien päällä. Nenäliinoja, koska mä olen ainainen nuhanenä. Ja sitten viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, korttikotelo. Eli siellä ylhäällä on yrityksen kortti ja sitten mun oma henkilökohtainen kortti. Ja tää on tällainen Tiger Swedenin korttikotelo. Iso suosittelu tälle, koska tänne toiselle puolelle mahtuu kans lisää kortteja, eli se on plussakortti ja se plussakortti. Ja mä tykkään siitä, että tässä on tällainen vetoketju, jonne sitten tänne voisi laittaa kolikoita esimerkiksi sisälle tai seteleitä. Eli tähän saa vähän myös käteistä mukaan, mutta mulla ei ole kolikoita tai seteleitä. Mulla on vaan tällainen. Mutta siinä oli koko laukun sisältä. Siellä, valehtelin. Siellä on vielä kulkeen. Eli tällaiset. Täällä on mun ja Valtterin työpisteet, eli tässä Valtterin puoli ja tässä oikealla puolella on mun puoli. Ja tältä näyttää nyt aamulla mun työpiste ja katsotaan millaiseksi tää muuntautuu tässä päivän mittaan, kun mä teen töitä. Ulkona paistaa jo ilta-aurinko ja kello on varmaan lähemmäksi 7 tai 8, niin on ehkä ihan hyvä aika päättää työpäivä. Eli tältä mun työpöytä näyttää, eli siellä on kännykkää, silmälasit, kalenteria, 2 energiajuomaa ja sit kuulokkeet ja sitten tollanen suunnitteluvihkonen ja kahvikuppi. Okei, mulla ei ole koskaan ole isoja paineita. Minkä sä otit sopamaista 50? Häh? Mä olin muistaakseni 100 päivän. Okei, no se on säällittävää. Mut silloin mulla menee vähän paremmin. Niin, sä tossa näet viimeinen. Mä oon oikeesti aika huono. Mä ajattelin sun parasta. Niin vissi. Sä haluaisit vaan ite ekstra paljon loistaa tässä. Niin mä oisin silloin laittanut 50. Tuut!
Turbo Beach! Jaas! Musta tuntuu aina, että sä kuuntelet multa, että milloin on oikein hetki painaa. Mä oon oppimus sen kyllä sulta. Tattokaa, kuka on ykkösenä? Ok, katsotaan kuinka kauan. Loppupeliin. Tää olikin niinku tässä. Mä oon kakkosena, bitches! Musta tuntuu, että... Bye, bitch! Nova. Millä sä estit sen? Mulla oli punainen. Miten sä vedät sen sille taakse? Mä enikin osaa. En mä tiedä. Voi vittu, sä oot vaan halua kertoa. Ja mä liidän ykkösenä maaliin. Just. Just aseiden voimaa. Sähän oot siihen tottunut. Miten niin? Sähän se näytät, kun mä ampun ja lampunan sillä. Mä oon kakkosena. Mä vihaan, kun ykkösenä saa vaan kolikoita, niin ei tee yhtään mitään. Tuleeko sieltä sininen? Wow. Vau, wow, muhun osui tommonen hiton... Mä oon ihan varma, että sieltä tulee sininen just ennen kuin mä menen maaliin. Se on joka ikinen kerta. Mä en tiedä, se on vielä vikakierros, mä jo luulin. Kuka sä nyt on siellä ampuu mua taas punaisilla? Toi Donkey Kong vitusti jahtaa mua. Yrittääks se tulla sieltä turbojen voimalla? Hei, mä yritän vaan selvitä tässä kaiken keskellä. Ei! Mitä mä sanoin? Sieltä tulee sininen. Nyt mä oon kolmas. Just. Mä oon kolmas. Kun mä oon maaliviivalla. Wow. Joo, mä saatkin maaliviivalla. Mulla on hirveä kaksintaistelu. Noniin. Mutta sinisestä huolimatta. Siihen osu tommonen. Kuka liikkeet? Ei! Just mä olin vielä. Sä pääsit maaliin toisena. Hyvä, Valtteri. Kuka liikkeinen? Uploadia. Janne pelaa helpommalla hahmolla. Sen takia sanan ykkönen. Valtteri aina sanoo kaikissa peleissä, että mukaan pelaan helpommalla hahmolla silleen... No vaan on paras. Jos sä tykkäsit tästä videosta ja haluaisit, että mä kuulisin tästä myös toisen osan, niin, pistä tälle videolle peut pystyyn ja muista myös tilata se mun kanava niin, et missaa sitten seuraavaa luukkua. Me nähdään ensi luukussa. Se on moi moi!